Tieteellis-taiteellisen keskiaikaisen musiikin luomiseen tarvitaan joukko tieteentekijöitä ja taiteilijoita. Lisäksi siihen tarvitaan tietoa, taitoa, innokkuutta ja yhteistyökykyä. Meitä oli tekemässä Felix Thomas Lumenmundi-levyä, gregorianisen keskiaikaisen kirkkomusiikin tutkija ja laulaja, toinen gregorianisen kirkkomusiikin laulaja, latinisti, jonka erityisosaamista on keskiaikainen runokieli, sekä kulttuurihistorioitsija, joka tuntee kontekstin. Yhdessä me tutkimme 1300- ja 1400-luvulta peräisin olevien liturgisten käsikirjoitusten nuotteja, sävelkulkuja, sanoja ja sanojen merkityksiä. Tästä syntyy rekonstruktio Tuomas Akvinolaisen keskiaikaisten juhlapäivien musiikista ja laulujen tunnelmasta.